Ciao, meikäläinen, että tervetuloa uuden videon parin pelaamaan Hunger Gamesissa ja Mindplexissä, ja me lähdetään meidän taakse, koska siellä on hyvä suunta. Joo. Tota noin, pelaillaan Mindplexissa, Hunger Gamesissa ja mapissa. Kikos Sands kitillä. Mikä tää? Barbarian? Jotain häkkäri tää jätkä. Ihan sata varmasti oli häkkäri. Lähetään tänne suuntaan sittenkin. Ei vitsi, sielläkin on joku kivimiekalla ja hyvillä armoreilla. Toivottavasti se ei näe meitä. No, jolo, mennään siellä. Se näki meitä, ja se pistellään takaa. Ja toi toinen saa nyt kivimiekan. 3, 2, 1, töks. En tiedä, milloin se kuolee, mut. Jarmo. Ei haittaa mua. Tuolla on Tappes, mä en tiedän, se on ihan semmi hyvä pelaaja. Siis mä tiedän sen, mä en tiedä, että se on semmi hyvä pelaaja, mä tiedän vaan, että se on semmi hyvä pelaaja. X tuli, jos oli mitään järkeä. Itse mä en saanut henkiä, niin. Tässä on joku. Jes, me saatiin sit parempi ase ja host. Nyt menee vähän paremmin. Nyt menee vähän paremmin jo. Moi, et semmoseen PvP. Ja joku on, eli Jussuk. Voi kettu. Mihin se meni? Eikä se mun peräs pudon? Ei. En ainakaan usko. Nice. No, se vaan katos. Tuhka tuulee. Se saattoi olla siellä vedessä, mä en kyllä ihan täysin nähnyt sinne. Kovin hyvin myönnetään, mutta tuota joo. Voisi käyttää sitä Clear-materiaa, mutta joo, en mä jaksa, kun siitä menee FPS. Kaikesta menee FPS, joka voisi vähänkin auttaa. Tosi viisasta. Joo. Mut siis tervetuloa tosissaan videon pariin. Tässä ei ole mitään järkeä aloittaa sitä vasta nyt. Hei, nice! Me saatiin vihdoin host. Nice, nice, nice. Huomaatko te, kun mulla tulee välillä semmosia, että mä en keksi mitä sanoa, ja sitten mä vaan aloitan jotain. Ja sitten mä oon vasta tossa mitä järkeä. Jotkut huomaa, jotkut ei. Mennään enchantta, koska meillä on sen verran hyvä miakka nyt. Siihen, kun saataisiin semmonen sharp 1, niin sillä voisi pistellä jonkin verran. I can't find any chest, where the hell are they? Do the same. Niillä on sama ongelma kuin mulla oli ihan alusta. Nyt mulla ei enää sitä ongelmaa, että mä en löydä chestejä. Aa. Vitsi. Tabitmender kuoli. Mä oon nyt surullinen, koska se oli hauskaa fightilla. Tai siitä vastaan olisi ollut hauska fightilla. Mä hirveän sönkkö. XT kuka huomaa. No anyway. Mennään tänne päin. I have like 3 arrows just because I have archer kit and I like... I be like wow, thanks. Okei. Okay. No, reps toi, joo. Missä on ihmisiä? Mä en niinku, muuten ei löydä chestejä, mä en löydä ihmisiä. Okei, täällä on aika hyvä kama. Tapellaaks? Ai se oikeesti tulee fightaa. Ahaa, tää on semi hyvä. Tai sit se ei oo hyvä vaan. Mä oon vaan huono. Tää kääntymiskombo. Joo. Meillä on 4 arrovia, pitää mielessä laittaa ne piiloon. Saada ruokaa sen tilalle, ja... Missä se on? 140-51. Se on siellä talolla tuolla. Villiveikkaus. Osuuko oikein? Osuu. Nais. Mä en sinne talon sisälle halua mennä, koska jos mä menen sinne, mulla on suuri mahdollisuus kuolla. Vaan mä teen jotain tosi viisasta. Mä menen siihen viereen. Tuohon niinku kulman taakse silleen, että kukaan ei heti näe mua. Sitten jos joku menee sinne, niin mä tapan sen. Jos ei siellä jo oo joku. Pystytään tässä piilossa hetki. Katsotaan tonne. Ei näy ketään missään. Venotaan pari sekkaa, otetaanko toi? En mä ainakaan kuule, että mennään sisään.
paremmat keinot. Nice, just se mitä me tarvittiin. Heitä noin tuohon, ei me tarvita. Itse asiassa ei. Ne on yllättävän hyvät. Piltottaa ne tuonne. Voisi soittaa snapissa. Oi vitsi. Hylkää. Miksi tuossa näpissä ei ole muuten semmoista mahdollisuutta, että niinku vastaa? Mä huomasin, että mun takatyyppi, mä laitan äänettömällä mun puhelinta täällä tossa. Voi kittu, mä en tykkää yhtään suomalaisista, kun ne... Siis niissä on joku, että mä en oikein nyt jostain syystä tykkää niistä kauhean paljon. Paitata ainakaan. Voi vitsi, se kirjoittaa nyt mun snapissa. Kai sä tajuut ihminen, että sä häiritset mun peliä todella, todella vakavasti. Rikos. Ei saa häiritä etsin pelejä, koska hän on muutakin kakka. Vitsi mikä kombo. Nice! Saatiin tapettua. Silloin oli, mä olin vähän lovin muuten mollukka. Hyvä sinänsä. Kasperi Suuri. Kasperi Suuri. Vitsi mä menisin kuolla niinku oikeesti Snapchatin takia. Pitäisikö nimetä menisin kuolla Snapchatin takia videon nimeksi? Hei mun on pakko äkkiä löytää joku ettei noi chestit refilla. Ai vitsi mulla ei ollut sitä boviivia. Mä olin niin valmis ampuu jo. Mä en halua että noi chestit refilla. Come on, tuu takasi. Miten? Olis mun taka... Okei, okay, interesting. Kiitti ku tuut clean up kautta backstappä. Ja ei kiitti, koska toi oli ihan pyllystä. Jos mä kääntyisin ja rodaisin, niin mä varmaan missaisin. Miten se? Väitäks sä, että tää on legit? Väittääks joku oikeesti, että tää on legit? Teetkö? Moi jute, moi. Miten se voi osua noin mukaan? Sitä mä vaan mietin. Mennään takas tänne. Tää on uudelleen tuo sama lenkki. 1,5 HP. 1,5 HP soturi. Voisin väittää, että kärkeen kohta syödä. Kolme, kaksi, yksi, kärkeen syödä. Hyvä se ei tuu. Tää itseasiassa, tää kukaan täällä chatissa, me menisi kuolla sen takia. Ärsyttävä backstab, eikä? Se kukaan tossa chatissa tällä hetkellä toi Karri römpötti, me menisi kuolla oikeesti sen takia äsken. Ei kettu, mä en kerran ottaa nyt boveitosta. Ei kai sä tajut, et mä en välttämättä ollut paittaa suolesta. Siensoppa, nais. Nyt äkkiä. Tietot massuja, mennään. Kattoo kun nää. Tiimaa. Kö? Joo, ne tiimaa. Ne ihan sata varmaan tiimaa. Kattokaa, kattokaa. Nää tiimaa. Nää niin sata varmasti tiimaa oikeesti. Saakin paljon murtoikin, että mitä? Tässä mitä järkeä en tiiä. Aikaa kysyä. Joo, kattokaa. Ei. Mitä? Eikö se tiima mua? Yllättävää. Noni, saat mä sitä omaa lääkettä, kun mä tuun sun selkeä. Mä en kyllä yhtään osaa povata, mutta... Olo. Noni. Noin. Oh god. Tää niin tarkoittaa.
Okei, tää tarkoittaa ton. Myyn backsteppä, koska mä oon ilkeä ihminen. Ainakin voisin väittää ne. Nois, tapettiin tää. Oh, GG, GG, GG. Oi vitsi. Nice, GG. GGG. Kiitos kun katsoitte tämän videon, jos tykkäsitte jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään oikeastaan seuraavassa videossa, joka tulee varmaan olemaan Hunger Gamesia, ja sekin on itse asiassa varmaan huomenna. Joten jos tykkäsitte jättäkää tykkäys, jos ette tilannut kanavaa, tilatkaa ja se on seuraava video asti. Ciao!